Eli käydäänpä läpi ensimmäisen fotaaritunnin tehtävä. Nyt ihan kaikkia asioita, joita tunnilla käytiin, niin en näihin videoihin voi laittaa, mutta sen verran, että tehtävän pystyy suorittamaan. Eli tehtävät kansiossa on Photoshop-tehtävä 1. Sieltä otetaan PS-tehtävä 1, kuva.arv. Mä klikkaan hiiren oikealla ja valitsen täältä Open with Other. PC:llä saattaa olla hiukan erilainen tämä. Laitan tuolta Photoshopin. Ja näin aukeaa tänne kuva. Mä oon tehnyt tänne säätöön nämä nollailin nuo. White balanssi tässä näyttää oleva aika lailla kohillaan. Onhan se kun mä oon se säätänyt. No ei näköjään oo. Se on valmiiksi kohdallaan. No nyt tehdään tämä hieman erilainen kuin Lightroomissa. Eli jos tarvii tehdä vain yksi kuva tai vähän kuvia, niin voi suoraan, ei tarvita Lightroomia välttämättä silloin ollenkaan. Mä voin kehittää tämä kuva Photoshopin tällä Camera Raw ohjelmalla. Se aukeaa automaattisesti tähän, kun Fotarin aukaisee tämän kuvan Fotarin. Ja nyt me halutaan käsitellä tämä kuva Photoshopissa, niin me ei tehdä tässä, pyritäkään tekemään tästä valmista, vaan me pyritään tehdä tämä semmoiseksi, että me voidaan käsitellä tätä Photoshopissa. Ja täällä näkyy, että on täysin mustaa, ainakin lähes, sieltä ei näy mitään sävyjä. Niin nostetaan tuosta Shadowsia niin paljon, että saadaan sieltä näkyviin tuon pusakan tekstuuria. Sitten tiputetaan hieman highlightseja. Saadaan sinnekin varaa käsitellä myöhemmin. Sitten pikkusen nostaa blackseja, ettei varmasti ole mitään mustaa. Ja vähän tiputetaan whiteseja, ettei varmasti ole mitään mustaa. Ja näyttää ihan hyvältä. Mä pikkusen vielä nostan tuolta highlightseja, niin saadaan tuonne valoja ja varjoja näkyviin sitten. Ja open. Näin meillä aukeaa tähän Photoshopiin kuva. Ihan ensimmäiseksi tallennetaan tämä Photoshop-muotoon. File, Save As. Ja sinne omaan kansioon. Mä tallennan nyt tämän tänne mun omiin materiaaleihin. Photoshop. Laitan tähän PS Video 1. Ja videot kansion teen tuonne itselleni. Te voitte tallentaa sinne omaan kansioon. Formaatiksi Photoshop. Väriprofiilia ei tarvitse tallentaa ja save. Nyt tänne on tullut PS Video 1.psd. PSD on Photoshop-formaatti. Ja hyvä tapa, kun lähdetään käsittelemään kuvia tai retusoimaan niitä, niin kuin nyt tehdään, niin on duplikoida tämä layeri. Täällä oikealla näkyy Layers ikkuna ja Fotarissa kaikki perustuu layereiden käyttöön. Mä duplikoin tämän layerin helpoiten siten, että mä otan tästä background layerista kiinni ja raahaan sen tuonne plusmerkin kohdalle. Noin, siitä tuli uusi layeri sinne nimeltä background copy. Näiden layereiden järjestys määrää sen, että mikä näkyy päällimmäisenä. Nyt mä vaikka siirrän tätä, mulla on Move Tool käytössä, niin mä siirrän nyt tätä layeria näin. Niin täältä alta näkyy tuo alla oleva layeri. Mä valitsen uudestaan tuon ylemmän layerin ja siirrän sen tuohon takaisin. Tää oli ihan vain demonstraatio. Nyt me lähdetään jatkamaan tähän taustaa.
Mutta sitä ennen itse asiassa me suoristetaan tämä kuva, koska tämä on ihan vähän vinossa. Se tehdään crop toolilla. Valitaan työkalupalkista crop tool. Ja sitten täällä kuvan ulkopuolella otetaan kiinni, aukeaa tämmönen pyörittely. Tää kursori muuttuu tämmöiseksi pyörittelykursoriksi ja siitä pikkusen suoristetaan, että se menee suoraan. Mä katson täällä tätä listaa, sen mukaan suoristan sen. Ja nuo apuviivat auttaa tuossa. Nyt se on aika suorassa. Painetaan Enter. Ja se on kropattu ja suoristettu. Tuo kroppaus kroppaa tätä koko kuvan alaa, ei vaan sitä leijeriä. Jeps. Sitten meillä on valintatyökaluja täällä Croppi-tuulin ja Move-tuulin välissä. Täällä on Rectangular Marke, jolla voidaan tehdä tämmöisiä valintoja. Elliptical, Single Row, jolla voi valita vain yhden rivin. Sitten täällä on hiirtä, kun pitää pohjassa työkalun kohdalla, niin sieltä aukeaa muun tyyppisiä työkaluja. Lassotuulilla voi valkata piirtämällä. Sitten kun mä klikkaan täällä ulkopuolella, niin se katoaa se valinta. Se valinta katoaa myös klikkaamalla hiiren oikeita ja deselect. Tai sitten pikanäppäin Ctrl D. Sitten täällä on muita Object Selection Tool. Sillä voi valita automaattisesti kohteen joko klikkaamalla siitä noin Ctrl D backiin tai tekemällä tuommoisen suorakaiteen, jonka sisältä se valitsee sen kohteen. No näitä voi katsella lisää sitten myöhemmin, mutta nyt me lähdetään tekemään tuota valkoista taustaa tuonne paikkoihin, missä on täällä reflaa ja kukkaa ja kellua ja muuta, mitä me ei tähän kuvaan nyt haluta. Mä otan käyttöön täältä lassotuulin alta, pidän hiirtä pohjassa ja Polygonal Lasso Tool. Lähden valitteen ne alueet, joita mä en halua tähän kuvaan. Klikkailen täältä ympäriltä näin ikkäästi. Klikkaan myös nuo varjot tuolta pois. Sitten täällä kuvan ulkopuolella vedän tämän kokonaiseksi tämän valinnan ja nyt tuplaklikkaan, niin se tekee sen valinnan. Sitten täällä valinnan sisällä, nyt on valittuna nämä ulkoreunat, ei tämä sisäreuna, vaan nämä ulkoreunat. Hiiren oikeilla ja valitsen täältä Content Aware Fill. Nyt aukeaa tämän näköinen valikko ja tästä voi nyt piirtää sen, mitä me halutaan, että tämä fotari käyttää täyttämään nämä alueet. Ja mä haluan, että tänne tulee tätä valkoista taustafondia, niin mä piirrän nyt pois täältä nämä osat tästä kohteesta, jota mä en halua sinne. Ylhäältä voidaan valita tämän brushin koko. Mä pienennän sen. Valitsen tästä suurin piirtein pois nuo muut, kaikki kohdat, jotka ei ole tuota valkoista. Ei ole tarkkaa tuolla lailla. Tällä puolella näkyy sitten se lopputulos previkka ja on ihan tyytyväinen, niin painan OK. Ja Ctrl D, valinta pois. Ja nyt huomataan, että tänne Layers-ikkunaan on tullut uusi layeri lisää. Eli tää nyt tuli omalle layerilleen tää Content Aware Fillillä tehty layeri.
Mä voin tästä silmästä laittaa sen pois päältä tai takaisin päälle. No nyt mulla on tässä kuva, jossa ei ole mitään ylimääräistä, olen ihan tyytyväinen. Tehdään tähän curves layer. Ja kaikki nämä adjustment layerit, joilla kuvaa säädetään, tehdään tältä layer-valikon alapuolelta keskimmäisestä napukasta, painetaan siitä ja valitaan curves. Taas syntyi uusi layeri tänne valikkoon. Ja layer-valikon yläpuolelle tuli tämä curves. Mä vään tuolta pikkusen ylänurkasta alas ja vasemmasta alanurkasta ylös jälleen sen takia, että ei tule täysin musta eikä täysin valkoista. Ja yleensä kun kurveja käytetään, niin siihen tulee semmonen S-muotoinen. Tänne voi tehdä pisteitä tänne janalle. Mä teen tuonne yhden pisteen. Nostan sitä hiukan. Teen tuonne yhden pisteen ja lasken sitä hiukan. Tänne voi tehdä myös lisää pisteitä, jos näyttää, että vaikka mustat on liian mustia, niin tehdään tuonne piste tuonne alas. Vasemmalla on mustat ja oikealla valkoiset. Nostetaan sitä vähän, niin saadaan noita mustia näkyviin tuolta. Noin ikkäästi. Ja se on nyt ihan... Mä teen tuonne vielä yhden pisteen ylös ja lasken noita ihan valkoisimpia pikkusen. Curvesilla voi tehdä tosi paljon myös kaikkia värikäsittelyitä. Nyt täällä niin näkyy, mä näen, että täällä on vähän sinistä. Mä voin valita täältä. Täällä käsittelee nyt RGB-kanavaa, eli kaikkia värikanavia. Mä voin valita erikseen vaan bluun. Ja koska mä näen, että täällä on hirveästi sinistä täällä vaaleissa päässä, niin mä voin vähän tuolta laskea tuota. Jolloin, jos mä lasken liikaa, niin siitä alkaa tulla vihreä. Mutta mä lasken ihan pikkusen noin, että se olisi tasapainoinen. Se on nyt ihan hyvä. No sitten, mulla oli tuolla navigaattoria näkyvillä, mutta otetaan se pois. Kannattaa pitää tuo navigaattori näkyvillä. Se tulee Window-valikosta. Valitaan Navigator. Klikkaillaan vähän lähemmäs kasvoja. Ja nyt kun kyseessä on tämmönen levyn kansikuva ja tähän tyyliin ollaan artistin kanssa sovittu, että tästä tehdään nyt tämmönen muotikuvamainen, niin otetaan Spot Healing Brush työkaluvalikosta. Laitetaan sen kokoa vähän pienemmäksi, mikä olisi sopiva, tuommoinen ehkä 30 ja hardness 0. Ja poistellaan vähän tämmöisiä näppylöitä täältä. Anteeksi, nyt mulla oli väärä layeri valittuna, mulla oli curves layer valittu, niin se ei tehnyt siihen mitään. Otetaan tämä layeri, jossa on tämä meidän kohde, eli background copy niminen layer. Klikkaillaan sieltä noita pikkusia epäpuhtauksia, mitä puuteri ei ole nyt peittänyt, poikkeen. Näin ikkäästi. Sieltäpä ne enimmät lähti. Noin. Ja navigaattorilla mennään takaisin pienemmäksi. Sitten meillä olisi ihan hyvän näköinen kuva, mutta tekstiä vielä haluttaisiin lisätä. Teksti voidaan lisätä tekstityökalulla, täältä näin. Mutta koska me ollaan nyt tekemässä tästä lopulta tuommoista neliön muotosta, niin kropataan tää nyt valmiiksi siihen oikeaan kokoon. Eli crop työkalu. Ja sitten täältä ylhäältä aina on kaikkien työkalujen nämä ominaisuudet valitaan, niin crop työkalu päälle
Sitten sieltä laitetaan VXHX Resolution, eli width ja height, leveys ja korkeus ja resoluutio. Kirjoitetaan tähän 1080 pikseliä kertaa 1080 pikseliä. Ja nyt se automaattisesti tekee siitä myös 1080 kertaa 1080 pikseliä kokoisen. Resoluutio valittaisi tästä, onko se pikseliä per tuuma vai senttiä. Sitä ei tarvitse tehdä. Ja koska me nyt operoidaan pikseleillä eikä senteillä eikä milleillä, niin me ei tarvitse resoluution koskea, koska aina kun me määritellään pikseleinä tämä koko, niin resoluutiolla ei ole käytännössä mitään merkitystä. Mä haluan tämän kohteen nyt keskelle, niin otan kiinni tästä ja liikutan sen tuohon keskelle. Mä voisin haluta myös vähän enemmän tilaa tuohon pää ympärille. Pienennetään tuota hiukan. Pysyy nuo mittasuhteet kun on määritelty. Ja siinä on mun mielestä hyvä, niin paina Enter. Ja uudestaan vielä Enter. Ja navigaattorista klikkaillaan tuo 100% kokoiseksi. Vähän huono on näkymä, niin liikutetaan navigaattorista, että saadaan se näkyviin. Vähän on liian iso, tiputetaan tuohon 66. Navigaattorissa voi liikuttaa tuota kuvaa. Helppo tapa, jota suosittelen käyttää, on liikuttaa kuvaa, on painaa Space-näppäintä, eli välilyönti pohjassa, ja sitten otetaan kiinni kuvasta. Näin voidaan liikutella kuvaa miten halutaan. No nyt meillä on muuten valmis, mutta tästä puuttuu teksti. Otetaan käyttöön tekstityökalu. Klikataan täällä alueella ja kirjoitetaan tähän, että levyyn kansi. No, siihen voi kirjoittaa mitä vaan. Tässä on kyseessä Nelli-Milan, niin kirjoittaa siihen nyt Nelli-Milan. Noin. Ja sitten mä valitsen nyt täältä Move-toolin käyttöön, niin mä voin liikuttaa tätä tekstiä mihin mä haluan. Pitää olla valittuna tämä teksti. Ja nyt tämä Curves Layer täällä vaikuttaa kaikkiin. Sen tuli tuonne väliin tuo tekstileijeri. Niin mä en halua, että se Curves Layer vaikuttaa tähän tekstiin, niin nostan sen tuonne ylimmäs. Noin. Ja kun tämä on valittuna, tämä tekstileijeri, niin siirretään tuo teksti tuohon keskeen. No mä en ole tyytyväinen tähän fonttiin, niin täällä Properties-valikko aukesi tänne. Sieltä voidaan valita fontti, mikä meitä nyt kiinnostaisi. Otan nyt tuosta tuommoisen Anisette STD-nimisen fontin, jonka on tänne ladannut Adobe Fontsista. Ja haluan sen vähän isommalla, niin laitetaan tuonne tekstikooksi vaikka nyt 30. No se tuli jo melko isolla. Liikutetaanpa se tuohon. Se on ihan hyvä. No, mitä muuta me voidaan tehdä täällä? Tässä olisi rivin väli. Meillä on nyt vain yksi rivi, niin se ei vaikuta. Sitten kirjasin välistys. Tällä voidaan leventää tuota kirjasin välistystä. Laitetaan siihen vaikka 150 ja painetaan Enteriä, niin välistys muuttuu. Mutta mä en nyt halua, että se on 150. Mä haluan, että se on 0, niin klikkaan 0 ja liikutetaan se tuohon. Noin. No sitten vielä tekstin väri. Klikataan tuosta. Meille aukeaa tämä värivalintatyökalu. Me voidaan myös valita se kuva täältä, väri täältä kuvasta. Silloin se ainakin mätsää tähän kuvaan. Otetaan tuolta huulista. Se mätsäisi silloin huuliin. No mielestä tässä on kuitenkin niin paljon tätä tummaa, niin mä valkkaan jonkun noista tummista sävyistä sinne. Olisiko tuossa hyvä? Olisiko se tuommoinen violetti? No, se on vaikka nyt tuommoinen. Ok. Ja se olisi valmis. Tallennetaan
File ja Save. Maximize Compatibility on hyvä ollut päällä, OK. Ja vielä pitäisi exportata tämä JPEGiksi. Mennään tuolta File, Export as ja formaatiksi JPEG ja quality 6 on ihan hyvä. Se ei vielä kukaan huomaa, että sitä on pakattu. Täällä kertoo, minkä kokoinen siitä tiedostosta tulee. 173,9 kiloa on varsin maltillinen ja konvertoi jää sRGB:ksi. Täällä on automaattisesti päällä nämä lähtökohtaisesti, koska kaikki näytöt toimii sRGB-väriavaruudessa, niin näytölle menevät asiat on hyvä konvertoida sRGB:ksi. Ja klikataan Export. Aukeaa tämä dialogi, jossa valitaan mihin se exportataan. Mä menen tuonne OneDriveen ja omiin matskuihin ja mä tein sen videot-kansio, niin oon tehnyt tänne, niin laitetaan tämä tuolla nimellä ja save. Ja sinne tuli nyt sitten JPEG. Ja se olisi siinä.